Hyppää joukkoon, että heittät vettä vaikka helvettiin. Mulla on kylän suurin kypärä ja letkuleskea. Kun mä ruiskutan, ei palo kestä monta hetkeä. Tulta päin, tulta päin, tulta päin. Kylän suurin kypärä ja leppu näin. Leppu näin. Tulta päin, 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 tulta päin. Ajat on upeat. Mitä sä luet? Matkaesitettä. Tää on just sitä, mitä mä haluan tehdä mun seuraavalla lomalla. Lukee matkaesitettä lomalla. Mä mieluummin matkusta johonkin. No mitä sä lomalla? Sun elämässä täällä on pelkkää lomaa. No miksi sulla on sitten uniformu päällä? Mä oon palomies, siksi. Lomasta puheen ollen. Sanois monta hälytystä meillä oli viime vuonna? 4. 2. Suuri palopäällikkömme Santeri Toronen on juuri laskeutumassa keskuuteen. 3. Tää. Siis hälytyksiä oli viime vuonna 3. 3. Ton pitäis kyllä olla jo eläkkeellä. Mä kuulin mitä sä sanoit, Sökö. Mä kuulin. Pitäis olla eläkkeellä, mutta Toronen on hoitanut asiat niin, että se ei oo, joten suukku kiissökö. Mä oon 48. Joo. Jos mun auton matkamittarissa on 1 000 000 kilsaa ja mä rukkaan matkamittarin näyttää 25 000 kilsaa, niin se ei muuta moottorin kuntoa miksikään. Palopäällikkömme Santeri Toronen. Hyvää huomenta. Huomenta. Terve, pomo. Hei. Pojat, mitä te täällä teette? Me tehdään töitä, nyt on keskiviikko. No eikä oo, nyt on lauantai. Rafu? Ikävä totta, sulle pettymys nyt on keskiviikko. Okei, nyt on keskiviikko. Muistitteko te korjata sen pikkubussin renkaan? Ei, mutta me mietittiin sitä kyllä pitkään. Aha, no joo. Kiitos yrittämisestä. Kuka se onnellinen tänään on? Kati vai? Sä elät menneisyydessä. Kati on historiaa. Se oli joko Maarit tai Liisa. Tai Kylli. Ei, se oli joku noista kuin Nasu sanoi. Liisa. Ei, Maarit. se. Sitä varten ei isi voinut ottaa omaa pikkuvauvelia mukaan, koska nurkan takana on epäsiisti. Maarit ei tykkää nurkan takana. Nurkan takana haisee. Isin oma haissuli. Se on vähän mustasukkainen. Ja sit jos herroilla ei ole mitään vastaan, on virkistävän suihkun aika. Kauno, pois vessasta, mä haluun suihkua. Toronen. Hei, et arvaanko? Maarit tietenkin, kultasi niin muistukkani. Näin pian soit. On ollut hirveä ikä. Onks sä tosissas? Oli. Joo, ihana hyvä. Hei, musta tuntuu, että nurkan takaisessa on nyt jotain vialla. Tarkoitat sä, että sen lisäksi, että se on 17-vuotias, hampaaton puolisokea haisee kuin lehmän perse? Nasu, viittitkö sä tuoda toiletti pussin mun asunnosta? On irti punakukko, taas ylös joka ukko. Soi palokello, aikaa jää ei aatteisiin. Vain silmäpuolikalle jää yksin asemalle. Yö lähdössä kun sotkeentuu se vaatteisiin. Toronen. Ai hei, kulta rakas. Juu, mä tiedän miltä susta tuntuu ja multa... Niin, aivan oikein. Musta tuntuu ihan samalta kuin sinusta. Niin kato, kun mä haluan asua täällä paloasemalla. Mä rakastan asua täällä. Mä en yksinkertaisesti ole vielä valmis muuttamaan sun luo. En ainakaan ihan vielä. Nurkan takana ei ole kunnossa. Ihan totta, kaverit. Siinä on niin jotain vialla. No ehkä se vaan tekee kuolemaa. Rauhoitu. Nasu. Ehkä se johtuu vaan jostain, mitä se on syönyt. Toronen. Hei, kulta. No niin, aivan.
Mutta mä tiedän mitä tapahtuu, jos mä muutan teille asumaan. Me aletaan heti puhua avioliitosta. Ei mulla mitään avioliittoa vastaan ole. Paitsi, että mä en voi kutsua sitten kotiin muita naisia. Musta se on tavattoman rajoittavaa. Maarit. Luulet sä, että se kuolee? Ei kuole. 100 markkaa veto, että se potkaisee tyhjää ennen ehtoota. Mikä on kerroin? 5 yhteen. Selvä. Mä sanon, että nurkkis ei kuole ja pansata sen. Mä ja nurkkis ei kuole. Se on ihan varma nakki. Mut ensin täytyy sopia sääntö. Mitkä ihmeen säännöt? Koira joko kuolee tai sitten ei kuole. Joo, mitkä ihmeen säännöt? Sä sanoit, että nurkkis kuolee ja me sanotaan, että se ei kuole. Selvä. Pääsääntö on sen, että sen täytyy päättää päivänsä tänään ennen työpäivän päättymistä ja ehdottoman luonnollisella tavalla. Sovittu. Hei. Mitäs te oikein touhua? Pomo tässä vaan. Niin pomo, me tässä vaan... Niin, te vaan lyötte vetoa mun koiran elämästä. Ei ois uskonut teistä, kaveri. Nurkkis on mun koira, se on mun ystävä. Ainoa perheen jäsen, mikä mulla on, ja te paskiaiset lyötte vetoa sen kuolemasta. Mikä on kerro? 5 yhteen. Mä oon mukana 100 nurkkiksen puolesta. Ok. Tää on ihan hirveetä. Älä muuta sano. Sun pitäisi tarkistaa sun ruokavalios. Oot sä koskaan ajatellut pullottaa tuota ja myydä armeijalle myrkkykaasuksi? Hei, eihän me voida nurkkista tonne jättää. Mehän sovittiin, että sen täytyy kuolla luonnonmukaisella tavalla. Kaudon kaasu on luonnonmukaista, niin kuin maanjäristykset tai tulivuoren purkaus. Henki jästipäät, kattokaa tätä. Voi hitski. Kauheeta. Oi kauhistus. Soijapapujen hinta kohoamassa pilviin, Kiinan tulvia yhä jatkuessa. No, mä en ole hirveästi soijapapujen ystävä, vaikka äiti käyttääkin niitä melkein joka Ei ruoassa. siitä, Ääliö, lue tuosta. Kunnanvaltuusto valinnut uuden palopäällikön. Santeri Toronen, helikopterilentäjänäkin tunnettu nykyinen palopäällikkömme saa väistyä virastaan. Meidän helikopteri alkaa kyllä olemaan siinä kunnossa, ettei sillä paljon... Älä hölötä ääniä, jatka lukemista. Uusi palopäällikkö P.K. Salonen astuu virkaansa torstaina 17. päivä tätä kuuta. Hei, se on jo huomenna. Täällä alkaa taatusti uudet luudat lakaseen. Mun täytyy varmaan yrittää päästä takaisin taksikuskiksi. Pääsisikö sitten johonkin toiseen palokuntaan, kun mä en ole koskaan muita töitä tehnyt? Palomies, mäkin olen ollut koko ikäni. Mä joudun nyt sitten pakostakin eläkkeelle. No, mä menen ainakin takaisin äitin luo ja rupeen lukee jotain. Jätä nallepuh väliin, se on liian vaikea selkonen. Mut entäs Toronen? No se ei ole ihan niin vaikea selkonen. Turpa sökö, sä et ole yhtään hauskaa. Sökö, Toroselle tää vasta kova paikka onkin, hei. Ajatelkaa nyt, se on edennyt palopäälliköksi asti ja hommannut meidän kivat kaverit tänne hyviin hommiin. No. Jatkaa 4 hälytystä vuodessa. 3 hälytystä. Niin, 3. Niin, ja Kaunonkin jälkeen se on muuttanut papereissa paljon nuoremmaksi. Siinäkin se otti kovan riskin. Auttaakseen kaveria olemaan mukavassa porukassa, kun se olisi muuten ihan yksi. Ajatelkaa nyt, se vaimokin heitti veivensä jo pitkään aikaa sitten. Joo. No sori vaan kaverit, kyllähän te mut tunnette. No ikävä kyllä. No, anna se lehti tänne. Tossa. No, insinööritutkinnon lisäksi P.K. Salonen on saanut lukuisia kunniamainintoja ja opiskellut ulkomaillakin. Vaikuttaa tiukkapipolta. Voi kauheeta. Kuinkahan Toronen tän ottaa? Oisko sulla hetki aikaa, Toronen? Noin. Mä kyllä ajattelin ottaa nokoset heti tämän pelin jälkeen, mutta aikataulu voi tietenkin rukata, kun kyseessä on sentään mun oma rakas suosikkipuupääporukkani. Tässä asiaa tehdään. No kun me No nyt on sillä tavalla, että... Että mitä? Kakistakaa nyt ulos. Antakaa mä kerron, mä olen kuitenkin hienotunteisin koko porukasta. Juu Toronen, sun koira heitti veininsä.
Ei se nyt ihan oikeesti. Mitäs meitä tuommoista sanomaan? No se oli tarpeeton kysymys. Ettekö te ymmärrä? Nyt totuus ei tunnu ollenkaan niin pahalta. Tämä on psykologia, mä oon lukenut. Siis onks nurkan takainen kuitenkin kunnossa? Hei, voiko joku kertoa, mistä tässä nyt on kysymys? Entäs sitten? Mä en käytä soijatuotteita ollenkaan, mä saan niistä ilman vaivaa. Lue siitä alapuolelta. Ai jaa, että silleen. Niin, ja me ollaan tosi pahoillamme, Pomo. Sehän voi olla joku erehdys. No eikä oo. Siinä se on. Mustaa valkoisella. Hei, tehdään proteesi. Ei kun lakko. Mennään lakkoon. Joo, sähän voisit lopettaa vaikka pingiksen peluu. Siihen asti, kun ne lupaa palauttaa mulle mun virka. Niin. Nasu rakas, ei se ihan sillä tavalla käy. Sun pitää ensin aloittaa työt ennen kuin sä voit mennä lakkoon. Sillä tavalla se toimii, se niin kutsuttu lakko-oikeus. Mä en voi ymmärtää, ettei kunnanjohtaja Airaksinen ottanut suun mitään yhteyttä tämmöisessä asiassa. Mä oon taas ihan varma siitä, että kunnanjohtaja Airaksinen on kaiken tämän takana. Se on yrittänyt saada mua erotetuksi siitä lähtien, kun sen kesämökki palo. Mä en kyllä voi tajuta, miten sä et ole saanut mitään virallista irtisanomiskirjettä. Rafu, viititkö se tehdä mulle palvelus? Tässä on näitä. Mä en ole avannut näitä. Avaatko se kirjekuoret ja tarkistat, löytyykö tiedonantoa erottamisesta? Joo, mä rupean heti duuniin. Avaa vaan tämän vuotisen. Joo, Pomo. Tää koko homma haisee. Kuin ne voi tehdä sulle tämmöstä? Kää musta huolehtiko kaveri. Mä oon kuin kissa. Juman kautta. Pystyykö sä nuoleen takapuoltas? Nasu, en todellakaan. Mä tarkoitin, että mä putoan aina jaloilleni niin kuin kissa. Mä oon tosi pahoillani sun puolestasi. Me kaikki ollaan. Jos me voidaan tehdä jotain, niin Kyllä kaverit, mä arvostan sitä. ihan mitä vaan, kunhan ei tarvitse käteistä. Eikä kauheasti ruumiillista ponnistusta. Joo, kiitos hitosti. Painukaa ulos. Pomo näytti jonkun verran järkyttyneeltä. Totta. Aatteles nyt, mitä sä luulet, että Torne voi alkaa tekemään? Työttömyys on edelleen hurjaa. Ja nyt se ei voi edes asua täällä enää, kun sen sala-asunto paljastuu. Se on kauheeta. Mä melkein toivon, että sen koira ei kuoliskaan. Hei, kunnanjohtaja Airaksinen tulee. Irti punakukko, taas ylös joka ukko. Toi palokello, aikaa jää ei aatteisiin. Vain silmäpuolikalle jää yksin asemalle. Yölähdössä kun suhteen tuuse vaatteisiin. Terveeksi, iso pomo. Terve, Nasu. Päivää, Andersson. Kunnanjohtaja. Koskinen. Päivää. Salminen. Onkos Torosta näkynyt? On sitä. Seuratkaa lippua. Hei, kaverit, kattokaa, nurkan takana elää. Aivan niin, todella suuremmoista. Se on maksunut aika ystäväiseni. Anteeksi, mutta voisikohan joku ottaa tuon irti tuosta? Kyllä oikein, kiitos. Ai niin, saako esitellä? Uusi palopäällikkönne, Marja Kaarina. Pirkko. Pirkko, anteeksi. Pirkko Kaarina Salonen ja nyt Torosta tapaamaan. Teillä on virka-asu. Erinomaista. Nainen. Älä hermoile nurkkiin, sä saat toisen mahdollisuuden. Ne tulee takaisin vielä. Kultamaarit. Kuule, mä tässä ajattelin, että ei se yhdessä asuminen taidakaan sittenkään olla mikään hullumpi ajatus. Ei, mä rakastan sua. Siksi. Niin, jos en mä saa heti sulkea sua syliin, niin mä tuun huuksi. Mähän voisin tulla tänä iltana ja
Muistaakseni mitä mä tein viime yönä, mikä teki sut ihan hulluksi? Työnsin kielen sun korvaan. Sit sä voisit tehdä mulle sen, mikä sai mun moottorin hyrräämään. Ai sä muistat, tuhma tyttö. Kuule, mä luulen, että joku saa piiskaa pikku herkkutytylleen tänä yönä. Hei, miksi mä vois muuttaa sulla asumaan jo tänä iltana? On mies muuttunut, eikö? Tuhma tyttö. Hei, sä voisit pukea päälle sen mustan pikkumekon, minkä mä ostin sulle synttärilahjaksi. Just niin. Mitä, Helkkari? Kultsu, odota vähän. Mitä hitskiä sä siellä teet? Mitä? Kuka? Mä haluan ne paperit pöydälleni vielä tänään. No mutta, Airaksinen ja Kankkunen. Joo. Terve. Terve, Santeri. Siis mitäs toi oli? Oliko se tärkeetäkin? Mitä? Toi. Jai, kun se on Korhonen vesilaitokselta. Mä oon huolissani veden paineesta. Mä en ymmärrä, kun ei saa yksinkertaista raporttia. Raporttia? Ehkäpä Korhonen saattaisi olla hieman yhteistyöhalukkaampi, mikäli sinä työntäisit kielesi hänen korvaansa. Jaha. Sinä tiedätkin jo, Santeri. Olen pahoillani. Niin varmaan. Eikö se vahdinvaihdon pitänyt tapahtua vasta huomenna? Mä haluan nähdä sen äijän retaleen naaman, kun se tajuaa, mihin paskaläjään se astuu. No, mutta tämäpä sattui. Saanko esitellä? Palopäällikkö Pirkko Kaarina Salonen. Tää juttuhan paranee koko ajan. Onko tässä jokin ongelma? Sä tiedät Airakseni, että mä en helpolla saa raivaria. Mutta nyt... Päällikkö Salonen toivoo, että sinä tutustuttaisit hänet taloon ja vastuualueeseen. Onko näin? Aivan, mikäli se vaan jotenkin sopii sinun aikatauluusi. Toronen! Ai hei, kulta, mä soitan hetken kuluttua. Minä voin näyttää paikkoja. Missään tapauksessa minä en halua sotkea Torosen työasioita ja yksityiselämää. Nainen. Hänellä on erinomaiset suositukset. Osaako se lentää helikopterilla? Nimeni on Pirkko Kaarina Salonen. Odotan mielenkiinnolla yhteistyötämme. Kauno Koskinen. Rafael Andersson. Pertti Salminen. Hieno uniformu sinulla, Pertti Salminen. En huomannut, että sinulla olisi ollut se, kun saavuimme. Toivo Virtanen. Se on nurkan takainen. Esittelisitkö sinä hieman minulle paikkoja, Pertti? Jaa. Tässä on paloauto. 15 palvelusvuoden jälkeen valtuusto työntää tikarin mun selkään. Kunnanjohtaja Airaksinen on vieläkin aika järkyttynyt siitä, kun hänen kesämökkinsä paloi maan tasalle. Raportissa sanotaan, että hälytyksestä palokunnan saapumiseen palopaikalle meni yli puoli tuntia. Jaa, mutta sanotaanko siinä, että silloin just esitettiin TV:ssä kauniita ja rohkeita? Tässä on paloauton sireeni. Haluatteko te kuulla sitä? Ei! Ei kiitos. Oli kuitenkin kohteliasta, että kysyit. On ilahduttavaa tavata todellinen herrasmies. Joo. Sanoit sä edes mitään mun puolesta? Totta kai. Minun ansiostani sinulla on edelleen työpaikka. Minä sanoin valtuustossa, että sinä olet likipitäen ainoa, jolla on lupa lentää helikopterilla. Siis mulla on sittenkin työpaikka. Etkö sinä tiennyt? Ei sinua ole kokonaan haudattu. Sinä saat jatkaa apulaispäällikkönä. Naisen apulaispäällikkönä. Kiitti vaan. Mulla on tiedossa hyviä mahdollisuuksia. Jaa. Minä en ole koskaan kuullutkaan, että työttömyyttä kutsuttaisiin hyväksi mahdollisuudeksi. Minä teen listan voidakseni oikaista aseman ongelmat. Tämä asemahan on täydellinen. Mitkä ihme ongelmat?
niiden muutaman minuutin aikana, kun katsottiin asemaa. Panin merkille, että palohallin ovi aukeaa luvattoman hitaasti. Puolet kunnasta ehtii palaa ennen kuin palokunta on paikalla. Happipullot vuotavat. Osa on puolillaan, osa tyhjiä. Letkut ovat kuluneet, samoin kuin kartat, joissa on isoja rasvaläikkiä. Ja koira haisee. Totta kai sinä saat. Sinä saat uudet ovet ja uudet happipullot, letkut ja kartat ja kaikki ihan mitä ikinä vaan tarvitset. Ja varmasti vielä uuden paremmalta haisevan koirankin. Minä en voi uskoa korviani. Siis kun mä oon pyytänyt jotain, niin kukaan ei ottanut kuuleviin korviinsa. Kuules nyt, Toronen. Näiden 15 vuoden aikana, kun sinä olet ollut täällä töissä, sinä olet vaatinut kahta asiaa. Biljardia ja pingispöytä, ja ne sinä sait. Ja, mutta missä on mun espressokeitti? Mä en tiedä, mitä sä meistä ajattelet, neiti, paloneiti. Mut meillä ei ole semmosia budjetteja tuhlattavaksi kuin isoissa kaupungeissa on. Mutta meillä on jotain, mitä mun tietääkseni isoista kaupungeista puuttuu. Meillä on sydäntä ja asialle omistautumista. Me ollaan ammattilaisia, jotka osaa hommansa. Menikö se perille? Me ollaan palomiehiä. Ammattimaisia palomiehiä. Ottaako joku muu makkara? Tule Kankkunen. Lähdetään ennen kuin koko paloasema palaa. Oikein paljon Pirkko sulle onnea vaan ja Santeri. Kiitoksia kovasti. Tää on oikein viihdyttävää. Miksi sä ton teit? Mä haluun lounasta. Mukava koira. Mä rakastan sitä koiraa. Tää on nyt sun toimistus. Virallisesti vasta huomisesta alkaen. Mitä sä sit tänään tänne törmäilet? Kuten kunnanjohtaja kertoi, minä haluan tutustua paloasemaan ja alueeseen, joka on minun vastuullani ennen kuin aloitan virallisesti. Olen pahoillani, että tulin ilmoittamatta, mutta se ei ollut minä, joka istuskeli täällä kylpytakkiin pukeutuneena puhuen levottomia puhelimessa ja melkein polttaen koko paloaseman. Mä halusin lounasta. Kuule nyt. Minä tiedän, että sinulle on noloa luopua asemastasi. Varsinkin naiselle. Mutta se on asia, jonka kanssa sinun on tultava toimeen voidaksemme työskennellä yhdessä. Minun sukupuoleni ei ole olennaista tässä tilanteessa. Mitä sinuun ja muuhun miehistöön tulee, minä en ole nainen, minä olen päällikkö. Minä en tule sietämään pienintäkään viittausta sukupuoleeni. Muuten tulen menemään suoraan kunnanjohtajan puheelle. Tuliko selväksi? Täydellisesti, herkkupeppu. Ja nyt sinä kuuntelet minua. Mä en ole täällä enää töissä, joten sä voit kertoa kunnanjohtajalle mitä ikinä haluat. Ja mitä tulee sun vaatimukseesi, unohtaa sun sukupuolesi, siinä mulla ei ole minkäänlaisia vaatimuksia. Eikä vaikeuksia, koska sähän olet niin kuin tankki, jolla on tissit. Sä vyöryt tänne. Sä hajotat pirstaleiksi miehen elämän. Hetki. Eroatko sinä palveluksesta? Näin on näet. Tämä tieto poisti raskaan taakan harteiltani. Mitä? No minä ajattelin, että sinun jäämisesi saattaisi vaarantaa auktoriteettini. Aha, joten mä teen sulle niinku palveluksen. No jos sinä haluat ilmaista sen noin. Luulenpa, että täydän sittenkin pysyä hommissa. Mitä? Et voi olla tosissasi. Täysin. En voi uskoa, että sinä jäät vain tehdäksesi kiusaa minulle. Sinä et ole muuta kuin iso lapsi. Se on osa mun viehätysvoimaa. Mitä jos pikku illalliset tänä iltana? Sinä aiot todella tehdä minun elämäni helvetiksi täällä, niinkö? Mä aion ainakin tosissani yrittää. Hyvä on. Sitä peliä voi pelata 2. Et voi vai? Kyllä voi. Näinkö on? Näin on. Siinä sitä ollaan. Pari minuuttia sinun kanssasi, niin minä olen jälleen 5-vuotias. Tarkoitatko sä, että mä saan sut tuntemaan itsesi nuoreksi vai? En. Minä tarkoitan, että sinä saat minut tuntemaan itseni idiootiksi. Tämä oli huono aloitus. Anna anteeksi. Minä ymmärrän, että sinun tilanteesi ei ole helppo. No unohdetaan koko juttu, kun mäkin sanon asioita, joita mun ei olisi pitänyt. Anna olla. Aloitetaanko puhtaalta pöydältä? Okei. Pöytä on puhdas. Musta tuntuu, että mun jäämiseni ei kuitenkaan ole mikään hyvä ajatus kummallekaan meistä. No toisaalta. Onhan ihan hyvä, että paloasemalla on joku, joka osaa lentää helikopterilla. Ai jaa. No joo, no siinä tapauksessa voidaan tietenkin yrittää. Minäkin yritän.
Silti joka tapauksessa haluan vielä korostaa, että en tule sietämään vitsejä tai vastaavaa, jotka kohdistuvat sukupuoleeni. Tuliko selväksi? Ilman muuta. Minä olen tosissani. Ilman muuta. Kunniasanalla. No, ilman muuta. Hienoa. Voisimmeko nyt tutustua vastuualueeseemme? Hei, mennäänkö helikopterilla? Ei. On parempi nähdä viat ja ongelmat läheltä. Pelkäät sä lentämistä? En, sehän on hauskaa. Tosin olen samaa mieltä sanalaskun kanssa siitä, että jos ihmiset olisi luotu lentämään, niin heillä olisi siivet. Jaa, mä taas uskon siihen sanalaskuun, että jos naiset olisi luotu palomiehiksi, niillä olisi letku. Letku näin.